kauheat paineet kuin tommosen proon kanssa. Tota, mitä sä sanot tohon? Suunta oli hyvä. Suunta oli hyvä, mutta niin kuin mä sanoin, se oli liian kovaa. Eli kyllä, se olisi mennyt tonne reikään. Nimenomaan, mutta siis noin kovaa palloa ei voi mennä reikään. Tuossa on vähän semmoinen ongelma tällä hetkellä, kun sulla on kaikki palikat on tosi hyvin, mutta kun sä puttaat, niin sä hirveästi kiihdytät tätä mailaa. Niin yleensä hyvät pelaajat, kun puttaa, niin niillä on vähän rauhallisempi tämä rytmi tämän putterin kanssa. Kato vaan liike, niin tämä on aika rauhallinen, millä se menee. Että ei paljon tarvitse antaa vauhtia, niin se lähtee pyöriin. Olisiko nyt? Noniin, nyt se oli parempi. Kyllä. Noniin, täydellinen kovuus. Kyllä sä näillä pärjäät jo minnille. Kehityskelpoinen, papisen minni. Ehdottomasti.